Hieno näky on kyllä tuo kuu, kun se mollottaa tuolla taivaalla. Nyt kun varsinkin alkaa tässä jo vähitellen pimeätäkin tulla, niin kuu valaisee mukavasti. Että ei ole tämmöistä videoaihetta ennen tullut kuvattu. Että nyt kun havaitsin tuossa kuun mollottavan, niin ajattelin tehdä pienen videopätkän tässä. Niin hieno ilmestys on, että vaikka näyttää lähellä olevan, niin oikeasti se on monen kilometrin päässä. Että sinne menee kyllä pitkä aika sinne, jos haluaa, kun raketilla vaikka joku sinne astronautti menee, niin aikaa sinne on monta päivää varattava. Ja se on jännä, niin kuin silleen, että näyttää, että se on lähellä, vaikka oikeasti se on monen kilometrin päässä sijaitsee täältä maasta. Että joo. Että tämmönen video kuvaus tässä vuorostaan, että jatketaan taas.